No niin, terve vaan kaikille. Näin vuoden alusta ajattelin kertoa vähän kuulumisia ja infoa noista tulevista kuvioista. Niin kuin varmaan tiedättekin, niin mulla on jo jonkun aikaa ollut tuo albumi tuossa tekeillä. Ensimmäinen sellainen laatua ja mulla on vaan tässä elämässä ollut nyt sen verran vaikeita aikoja, että toi homma on junnannut paikallaan. Toivottavasti siis vihdoin ja viimein nyt tänä vuonna siitä tulisi valmista. Samassa yhteydessä mulla olisi tarkoitus järjestää semmoinen pienmuotoinen julkkarikonsertti, mutta siitä lisää sitten tarkemmin myöhemmin, kun nuo suunnitelmat tarkentuu. Tänä vuonna on myös muita mielenkiintoisia juttuja tulossa, joissa saan ehkä olla mukana ja tarkemmin kanssa niistä lisää, kun ne on ajankohtaisia. Nyt alkuvuodesta haluan pitää teille sen viime vuoden lopulla peruuntuneen Livestream-keikan ehdottomasti ja esitellä vähän tätä meikäläisen ohjelmistoa, joka on tosiaan paljon muutakin kuin näitä meikäläisen omia biisejä. Kiitos kaikille teille, jotka tähän asti olette olleet mukana, kuunnelleet meikäläisen musaa ja seurannut meikäläistä tuolla somessa ja muualla. Mulla on semmonen fiilis, että tässä on hyviä juttuja tulossa, joten olkaa kuulolla. Ja hei, kertokaa, että mitä mieltä olette tästä meikäläisen uusimmasta biisistä Pilvilinnat. Sitähän voi luukuttaa esimerkiksi suoratoistopalvelussa tai toivoo vaikka radiosoittoa, jos biisi jollain tavalla kolahtaa. Ja hyvää alkanutta vuotta nyt kaikille ja ollaan kuulolla. Ja olkoon tää vuosi edellistä parempi.